No niin, nyt aloitetaan tälle. Miss? Ei! Oh! On yksi oikeesti. Mitä seuraava? Mitäköhän seuraava? Tässä on ledi. Tässä ei jalkapallokuretti. Tää on varmaan harvinaisen jalkapallokuretti, jonka saan. Koitetaan saada vielä täältä pari juttua. Vielä vähän näitä. Nyt laitetaan kamera. Tuossa näkyy toi. Laitetaan silleen. Jos mä saan tän, niin mä hyppään. Okay. Jos mä saan tästä näillä kahjolla, niin sit mä hyppään. Okay. Ei tullu. Tuuks mä edes saamaan? Jos mä saan tän, niin mä hyppään. Oota, mä vedän vielä tän. Okay, hyppyaika. Tää on ihmettä oikeesti. Noniin. Jos mä saan tän, niin mä hyppään. Tai tää. Tää ihmettä. Jos... Mulla on vaan 2 jäljellä. Jos mä saan tän, niin mä hyppään. Noniin, jos mä saan tän, niin mä hyppään. Tää ei voi olla totta. Tää ei voi olla totta. N, Y, T, Y. Au. Tää ihmettä. Tässä on vaan joku random video. Moikka.